Jari Isometsä, Finlandia-hiihto on nyt sun osalta ohi. Millaisessa hiihtokunnossa sä oot nykyään? No, kohtuullisessa kunnossa, kun 2,5 tuntia vähän yli 50 tähän vesikeliin, niin ihan mukava. Olosuhteet taisi olla aika haastavat tuolla ladulla. No joo, mutta ei ne ollut läheskään niin haastava kuin viime vuonna. Että mun mielestä latu oli kyllä ihan loistavassa kunnossa. Että keli oli tietysti vesikeli, mutta sille ei ole mitään. Lämpömittari on plussalla. Tuleeko paljon hiihdettyä vielä nykyään? No semmoinen 3-4 kertaa viikossa mä pyrin käymään lenkillä. Mutta sehän se meikäläisen ongelma, että kun mä en kesällä reenaa yhtään, niin sitä on aina tuossa marras-joulukuussa, kun aloittaa hiihtämisen, niin on niin pirun huonossa kunnossa, mutta kyllä se sieltä äkkiä nousee. Niin, tänään kuitenkin hyvä aika ja hyvä tulos. Tyydyttääkö tämä tulos sua? Joo, mua tyydyttää kaikki tulokset, että mä en ole enää kilpaurheilija. Meni tosi hyvin 47 kilometriä, mutta sitten vaan loppu käsistä poweria, toi viimeinen tasatyöntöpätkä, niin se oli vähän tuskaa, mutta muuten hyvä.